Ja pääseekin siitä. Nurse on mukana hyökkäyksessä. Tavares iskee Kanadan johtoon 1-0. Ja vajaat 2,5 minuuttia pelattu ja Tavares mukaan. Ruotsille on tulossa rangaistus, viivasta vetoja, siinä on hyvällä paikalla Vilardi. Ja sitten siinä on sitten O'Reillylla paikka ja hän ei edes. Ja viivasta ei kolmiveto, Let's torjuu eteensä. Jakob Larsson maalin edessä ei miehiä ole, ei ole Tre Kruunorin pelaajia lainkaan. Berglund. Edelleen jatkuu Ruotsin painostus ja sinne se vähälähtää sitten sisään. Ruotsi tulee tähän peliin mukaan. Cloud rangaistujen aitiossa. Ja Oliver Ekman Larsson viivasta ja siellä sitten helähtää sisään. Ja onko se sitten Raymond, joka tämän iskee? Kyllä. Ja mukana hyökkäyksessä Holloway. Holloway pääsee tontille ja tekee 3-2 numero taululle. Ruotsi hakee uudet vauhdit. Holmström löytää Linus Karlssonin oivalla syötöllä. Sitten viivasta Ekholm vetää ja siellä on 3-3. Olipahan tälli. Vastaan ja iskeekin tiukasti Martin toiselta puolelta, mainio tilanne ja se on Connor Brown. Kanada hyökkäykseen, Cousins hyvässä vauhdissa ajaa maalin eteen ja yrittää rystypuolelta ja tekee osuman. Sieltä se menee sisään.